Okei, moikka vaan kaikille. Tässä videossa me pelataan mahtipeliä, koska Oget muistaa mahtipelin, kun se oli pelissä. Sehän oli ihan maailman paras oikeesti. Mä rakastin sitä. Niin, mahtipeli on tullut takas. Se on hyvä juttu. Ja tänään me pelataan sitä. Mennään ekosana sinne vaikka tällä kulkulla. Sitä videoa on. Ja unohdin sanoa, että kuka mä oon. Elikkä mä oon Ville. Okei, tähän väliin muistakaa tilata kanava ja tykkää videosta, jos haluatte niinku lisää näitä Brawl Stars videoita ja niin. Ja Dibadaba moittuaksd. Ja muistakaa tilata kanava ja tykkää videosta, jos haluatte lisää tällaista. Ei muuta. Mut joo. Shut your bitch ass up, mennään tänne näin. Shelly! Where are you? Se on siinä. Tutuuko se suurin jos kuulee? Jää! Ui perhana. Okei. Okei, se oli helppoa. En saa tästä mitään. Joo, kyllä tästä saa. Mä en hirveesti pelannut nytten. Mä en jaksa. Mitä kun... Tuleeko joku uusta nopea? Okei, vuotta. Antus kauan. Mulla ei ole mitään maailman parasta tämmöistä, mutta on mulla kuitenkin niitä rämäpäitä. Fantastiko. Nyt mennään Kalle on kanssa. Perkele! Kalle meni päälle takaa alle. Ne tuntui maalle, kun syydistä on isonalle. Kaka Kalle, se tykkää on raavista. Tykkää vapaista ja kaikista eläimistä rakkaista. Kalle otti lopputilin, sitten veti esiin. Etsi metsästä poroja, ne olivat metsän poroja. Ennen Kallen naisista tykkäs loppu. Ei se nyt kiinni. What the dog doing? Mä en hirveästi tässä puhunut, koska mä olin niin keskittynyt tähän peliin, että mä pistän vaikka Speed Upille jotain taustamusiikkia. Voitin toisen takia mä olin halunnut. Mutta tää video taisi olla tässä. Tää on tällainen pikainen video ja moro.